Meidän ongelma on se, että mun GoProsta meni akku paskaksi. Mä en vittu teippaamassa mun puhelinta kiinni mopoon, mutta me voimme silti hakea Ea, koska... Oi, ai. Tää on sähkömopo, niin sieltä ei tuu savua. Täällä on se vitu herkkujen herkku. Skootterissa, mitä vittua? Nyt meillä on täällä tää vitun Heesuksen Jeesuksen juoma. Mulla kaatuu tai meni paskaksi kaksitahtiöljyn korkki täällä, niin tää haisee ihan kaksitahtiöljylle toi vittun koko reppu, mutta nyt meillä olisi täällä tämmönen makunautinto. Saankohan mä tän vasemmalla kädellä auki? Oh. Tää on itse asiassa paska idea avata tää tässä nyt, koska en mä vittu jaksa juua tätä just nyt kokonaan. Mennään. Saisko tästä hyvän pikkukuva? Niin kun näin. Tarkenna siihen. Toi on itse asiassa varmaan ihan hyvä pikkukuva. Vittu, mihin mun kanava on muuttunut? Tää on ihan vitu Janne. Kukaan ei katso mun videoita. Ja mä haluan ku... On 5/5. Se ottaa täällä, jos joku haluuta. Et mä äsken oli silleen, että vittu en mä jaksa juoda sitä ESL loppuun asti. Et mä pidän nopeesti vittu livestreamin, että ihmiset voi tulla kattoon, kun mä juon sitä. Et vittu, hui saatana. Tää on vaikeampaa yöllä kädellä, kun miltä se näyttää. Ei varpaan päälle, kiitos. Niin, mulle tuli vittu 1100 kattojaa. Ja mulle donattiin 2 euroa, kun mä join ESL, et niin. Aika profit, koska se ES maksoi 1,20 € ja sit mulle donattiin 2 euroa. Ja sit tässä videossa, aina kun teille tulee mainos, teidän pitää klikata sitä, niin mä saan siitä rahaa. Te avaatte sen sivusto, mihin se vie, niin mä saan siitä rahaa. Teidän ei tarvi katsoa sitä kokonaan, te vaan klikkaatte sitä, okei? Okay? Ja jos joku tietää, kuka varasti mun Wunderbaumin, tässä näin, mun hienon Wunderbaumin, niin soittakaa poliisille. Kattokaa, tältä oikeesti hyvä idea näyttää. No niin, lapsukaiset. Sen jälkeen, kun Nuketti traagisesti vähän niin kuin kuoli, niin näitä rakkaita pikkukaijasia ei voi jättää yksin, joten me tarvittiin Pepelle kaveri. Ja tuolla oli jossain myynnissä semmonen toinen kaijanen, joka oli kuulemma vähän ujo ja sen muut niin kuin kaverit ei tykännyt siitä. Joten se piti antaa johonkin, missä muut kaijaset tykkäis siitä. Joten tänne tuli meidän pikku ykä. Ja sen edellinen omistaja sanoi, että se on kauhean ujo. Mutta ykä on oikeesti ihan vitu rohkee. Mä en tiedä, mitä ihmettä se puhuu, koska tää niinku nyt jo tulee olkapäälle, vaikka tää on ollut meillä vaan jonkun kuukauden, et näin kai kuukauden mulla on vitun paskaa jantaju. Mut joo, ykä on... Ei se ole vielä käsikessy, mutta se tulee hyvin lähelle. Se tykkää pureskella, mulla on joku näppylä kaulassa tuolla takana, se tykkää aina purasta siitä kiinni. Ja sitten on muutenkin ihan vitu kusipää. Mut Pepe tykkää ykästä, se on kai tarpeeksi. Sano Pepe moi. Okei, okay, se on ihan tarpeeksi hyvä, jos on nyökkäät. Tässä on muuten mun setupi, nyt kun väki kysyy. Siinä on, kaikki aina kysyy tätä näppäimistöä, jota on Razer Black Widow Chroma. X, eli se on niinku metallista tehty, kun se on X. Sitten tossa on mun Razer Black Widow Chroma, josta on Mouse 2 ja hiiren rullan tää niinku nappipaskana. Ja Mouse 2, niinku se menee liian aikaisin alas, sieltä on se muovipala alta halki, minkä takia se ei pidä klikkausääntä. Mut se ei oo Razerin vika, vaan mä heitin tän seinään, kun mua vitutti, kun mä hävisin ovessa. Sitten ainoa Razerin juttu, mitä mä en suosittele, on nää vitun kuulokkeet, koska ensinnäkin mun papukaijat on syönyt nää
niin kuin kuppipaskat irti ja mä oon vaan teipannut takas kiinni. Sitten toiseksi nämä on mulle liian pienet, niin ne hiertää mun korvia. Mutta mä oon liian pihi ostaa uusia. Näin. Sitten mulla on joku vitun 300 euron tuoli. Tänään me arvostellaan hentai nimeltä Aku on Nakanpu. Tässä hentaissa tää muija on epäonnistunut jossain tehtävässä ja rankaisuksi sitä vähän rankaistaan. Onna no pantsu ga menomai ni attara, toriaezu nioi o kagu desho? Shikamo kanari kusai desu yo. Mitä? Ja sitten kun se muija tulee, niin se äijä saa sen jotkut vitu supervoimat. Ja kyllä te arvaatte, sitten se äijä rankaisee sitä lisää. Ja sitten koska se äijä varasti siltä muijalta sen supervoimat, niin se pystyy nyt niinku kauko-ohjaan sitä muijaa. Ja sitten se vaan rankaisee sitä sen seuraat niinku 20 minuuttia ja...